Tervetuloa Pastori Riparin jaksoon numero 14 ja uusi viikko alkaa. Ja mulla on harvinaisen mielenkiintoinen vieras tänään. Mennään ihan niin pohjoiseen kuin pääsee. Suomen pohjoisin pappi, jos on oikeassa, nimittäin Päivi Aikasalo on tänään vieraana. Tervetuloa ja ootko ihan siellä Utsjoella tällä hetkellä? Kiitos. Just tällä hetkellä mä en ole Utsjoella, kun mä olen vähän niin kuin talvilomalla. Ai jaa, mutta mä olen ihan kohta menossa Utsjoelle. Okei. Utsjokilainen lähtee talvilomalle sitten etelään. Etelään lähtee. Niin. Oot sä etelästä kotoisin? Mä olen etelästä syntyisin, joo. Okei. No sulla on sitten tämmöinen perspektiivi, niin kuin, vähän tämmöisen niin kuin Etelä-Suomen ja sitten Utsjoen maailmojen erilaisuuteen. Millaista on olla siis Utsjoella pohjoisimmassa mahdollisimmassa paikassa Suomessa pappina ja minkälaisia on niin kuin saamelaiset, joita siellä on, niin niiden kanssa tehdä tällaista kirkollista, pastoraalista työtä, ihan niin kuin tulee pari perus ensimmäistä ajatusta ihmisille, jotka ei ole ehkä siellä koskaan käynyt. Pari pientä helpoa kysymystä. Niin. No hei, siellä on tosi kiva olla. Siellä eletään ihan niin kuin tavallisesti, että jos joku katsoo jotain Lappisarjaa tai jotain muuta, niin kyllä siellä on ihan terveydenhuoltoa ja koulutusta ja ihan kaikkea. Seurakunta toimii aika lailla samalla tavalla kuin muuallakin Suomessa. Mutta on siinä kyllä jotain erilaistakin, että kyllä siellä me eletään vähintäänkin kahden kulttuurin keskellä. Ja siinä on omat haasteensa, ja jos sä kysyt, että minkälaista on tehdä saamelaisten kanssa töitä, niin tosi kiva on tehdä töitä. Ja ihan semmoisena bonuksena siellä Utsjoella on ihan hirveän hieno luonto. Niin, no sitä mä sain ihailla, kun mä olin siellä vaimoni kanssa muutama vuosi sitten Lapin matkalla ja siellä me tavattiinkin ja se oli uskomaton juttu, että se oli jossain siinä vapun tienoilla ja taisi olla vappu, joo, niin siellä oli siis kai ensimmäistä kertaa ikinä historiassa sattuu just sinä päivänä, kun me oltiin siellä, oli tämmöinen tunturimessu, että me mentiin sitten reellä sinne tunturiin jonnekin ja aivan upeat maisemat ja poroja oli siellä. Ja sitten sä siellä vedit sen Jumalan palveluksen pääasiassa suomeksi, mutta asetussanat oli saameksi ja muutama muukin pyhä kohta. Niin se oli kyllä erittäin mielenpainuva, vavahduttava suorastaan kokemus, siis poroja ja kauniita tuntureita ja muuta. Ja, niin sä oot sitten sellaista saanut siellä nauttia varmasti enemmänkin. Mä jossain Facebookissa muistaakseni näin, että teillä on myös ollut tai tunturiripareita. Kerro vähän siitä tämmöisestä. No meillä on semmoinen saamelainen rippikoulu, jossa on opetusryhmät sekä suomeksi että saameksi, mutta me ollaan niin kuin yhdessä kokonaan. Ja siihen on sitten kuulunut tällaista vaellusta ja muuta saamelaiseen kulttuuriin kuuluvaa hommaa. Joo, ja siellä on muutama kappeli, eikö niin sulla seurakunnassa kirkon lisäksi? Mulla on kirkon lisäksi yksi Karikasniemen kappeli, uusi ja hieno, tosi kaunis kappeli. Utsjoelta on sinne 100 kilometriä. Sitten on Nuorka, missä rukoushuone. Sinne on Utsjoelta vähän alle 50 kilometriä. Sitten Joo. On vielä semmoinen pieni rukoushuone Nuvuksen kylällä. No nyt mulla on sitten tämmöinen kirkkopoliittinen kysymys vielä, että kun mulla oli tässä viime viikolla erilaisia vähän niin kuin lestadiolaistaustaisia tyyppejä, oli tämmöinen teema, niin lestadiushan oli jostain kuolemasta just on tullut 160 vuotta, niin puoliksi ainakin saamelainen, ja sitten siellä Lapissa on ollut tätä herätysliikettä, niin onko sitä vielä läsnä siellä Utsjoella, tai onko se vaikuttanut siellä mielenmaisemaan? Joo, Utsjoella semmoinen Utsjoen perinteinen herätysliike on esikoislestadiolainen herätysliike, ja se vaikuttaa jossain määrin edelleenkin, mutta ehkä jos mennään ajassa taaksepäin vaikka 50 vuotta, niin semmoiset ihmiset, jotka on nyt 50 vuotta tai vanhempia, niin he on kyllä myös lapsuudessa ja nuoruudessa istuneet seuroissa ja kuunnelleet saarnoja ja veisanneet virsiä. Ja ehkä vähän niin kuin monet muutkin asiat, niin asioilla on hyvät puolensa ja asioilla on sitten semmoiset huonot puolensa, että sillä on ollut hyvä vaikutus, mutta kaikki ei ole ollut pelkästään hyvää. Niin, selvähän se. Siis eikö siellä enää sitten ole näitä seuroja? Kyllä, kyllä siellä on, mutta kyllä seurat on nyt aika pieniä. Tietysti korona on nyt poistanut seurat, mutta se ei ole enää niin kuin semmoinen
kaikkia kokoava kansanliike, että niin kuin niin. Kylältä kaikki menisi, suunnilleen kaikki niin. Menisi seuroihin, että on varmasti paljon muuttunut. Joo. No sitten hei, täytyy ottaa esille tämä uusi henkilehti, joka on taas herännäisyyden lehti. Ja tässä herätysliikkeessä sitten on nyt uudistunut tämä hieno ulkoasu. Ja ekassa tässä numerossa on tämmöinen saamelaispappi kannessa. Et sä et itse ole siis saamelaispappi, mutta sulla on kollega nähtävästi Inarissa, joka on saamelaistausta, niin, jota tässä haastatellaan, varmaan tunnette. Joo, Mari Valjakka on mun kollegani, siis lähimmät kollegat on Ivalossa Inarin seurakunnassa. Sinne on Utsjoelta 160 kilometriä matkaa. Että. Joo. Mutta Mari Valjakka käy myös toisinaan Utsjoella sitten tekemässä Joo. toimituksia tai hoitamassa mun vapaapäivän Jumalan palveluksen. Joo, niin siellähän siis saamelaisilla on Suomenkin alueella 3 eri kieltä, ja tässä kerrotaan, että ollaan monikulttuurisuuden ytimessä, ja sitten suomen kieli tietenkin sitten tulee 4. siihen. Ja sitten tässä oli mielenkiintoisia juttuja, niin kuin ihan kulttuuri- tämmöisiä ja teologisia kysymyksiä, joku tämmöinen joiku-kysymys tai tämmöinen, että miten erilaiset saamelaisuuden tavat sopii kristiuskoon tai ei sovi, ja siinähän on ollut vähän niin kuin rankka historia osittain tässä saamelaisten kristillistämisessä, mutta toisaalta tämä sanoo, että sit saamelaiset on yleensä aika avoimia kirkkoa kohtaan nykyään, että ehkä jopa enemmän kuin tämmöinen keskiverto eteläsuomalainen. Mitäs sä näistä asioista No kyllä mä koen, että Utsjoella arvostetaan kirkkoa. Sitä kyllä pidetään arvossa, mutta vähän niin kuin sanoin tuosta lestadiolaisuudesta, niin kyllä sen kirkon toiminnassa on ollut tosi paljon hyvää, mutta ei kaikki ole ollut hyvää. Niin. Eli on jäänyt jotain hengellisiä traumoja ihmisille ja sitten ehkä tullut kirkosta? Vai? Niin, mä ajattelen ehkä tämän herätysliikkeen suhteen on varmaan ollut jotakin traumoja tai ehkä jotakin hengellistä väkivaltaa tai jotain sellaista, joka on lapselle tai nuorelle ollut vahingollista. Mutta ehkä sitten kirkon näkökulmasta ei ole sitten taas niin kuin osattu sitä saamelaista perinnettä arvostaa sillä tavalla, kun ehkä sit tänä päivänä ajateltaisiin, niin. Että miten tärkeää on kulttuurin säilyttäminen niin. Tai joijun arvostaminen tai joku. No, oletko sä itse sukeltanut tähän kulttuuriin ja oppinut tuota kieltä tai muita tapoja? No nyt mulla on menossa sellainen kielen opiskelu, siis ajattele Utsjoen seurakunnan kaikki päätoimiset työntekijät opiskelevat tällä hetkellä saamea, ja meillä menee melkein puolet työajasta saamen kielen opiskeluun, ja se on tämä pohjoissaami, jota me opiskellaan, niin me sitten nämä muut hommat silleen niin kuin hoidellaan siinä vähän niin kuin vasemmalla kädellä. Okei. Hei, tässä kun tuota ripari on käynnissä, paasto ripari, niin kerro vielä joku kokemus näiltä teidän mahtavilta luonto- tai lappilais-saamelaisilta ripareilta. Muistuuko mieleen joku hauska kohtaaminen tai tarina tai muisto? No mä kerron ehkä semmoisen niin kuin meidän ripari viimeinen päivä, koska viimeinen iltahan on aina niin kuin merkityksellinen riparilla, niin meillä on nyt vakiintunut tällainen, että me viimeisenä päivänä vaelletaan, kävellään sieltä, missä me pidetään sitä rippikoulua, se on muuten seurakuntatalo, ja siellä voi myös yöpyä, se muuntuu leirikeskukseksi käden käänteessä, niin me sieltä kävellään semmoinen 10 kilometriä tuntureiden yli sitten Utsjoen kirkolle, koska se kirkko ei ole ihan siinä kylän keskustassa, ja sitten käydään samalla hautausmaalla, ja perehdytään niiden sukujen hautoihin, ja katsotaan tuttujen hautoja sieltä, ja sitten käydään pappilassa, lämmitetään sauna ja käydään uimassa ja pidetään rippikoulun iltaa siinä pappilan pihatuvassa, koska siinä on perinteisesti sillä alueella, kirkkotupien alueella, pidetty aikaisemmin rippikouluja. Ja sitten nuoret saa yöpyä kirkossa. Joo, tämä oli se juttu, mulla oli mielessä hämärästi, että jotain erityistä teillä siellä on. Ja mäkin sain silloin olla vieraana siellä pappilassa, ja se on kyllä upea paikka ja hienoa, että tuollaista teette siellä. Entäs kun tämä on paastoripari, niin onko paastoajasta mitään erityistä kerrottavaa siellä vai otetaanko sitä mitenkään huomioon? No nyt mun täytyy sanoa, että mua ihan nyt niin kuin hävettää. Tällä kertaa mun paaston aika on ihan niin kuin, että apua, onko nyt paaston aika, koska mä olen tässä ollut nyt lomalla tai mä oon ollut semmoisella osittaisella lomalla, että mä hoidan vaan kieliopinnot, mutta en tee muita töitä. Ja Utsjoella ei ollut edes tuhka keskiviikon messua, koska
mä olen nyt niin kuin lomalla ja mä oon niin. Nyt vähän niin kuin, että nyt pahoittelut. Niin. Mä en tiedä, että miten mä saan tämän paaston ajan tässä nyt järjestykseen. Okei, tuosta kun mainitsit uhkakeskiviikon messun, niin tämä on mielenkiintoinen tarina. Itse asiassa se on kai aika uusi tulokas luterilaisessa kirkossa. Joo, tämä uhkakeskiviikon messu, joka meillä tietysti katolisessa kirkossa on vanha tuttu, niin herätysliikkeestä voidaan sanoa näin lainausmerkeissä puheenjohtaja, niin meillä on tämä neokatekumenaalinen tie katolisessa kirkossa, joka tuli lähetysperheiden kautta Ouluun 80-luvulla, josta tulee tämä meidän nykyinen asianhoitaja Marko Pasinato, meidän hiippakunnan asianhoitaja nyt kun ei piispaa, niin hän tuli tämmöisestä lähetysperheestä ja on semmoinen hauska tarina heidän ensimmäisestä pääsiäisestä, kun he halusivat viettää tuhkakeskiviikon messu, mutta heillä ei vielä ollut mitään kirkkoa, siis nehän sitten myöhemmin sinne rakennutti Ouluun tämän katolisen kirkon, justiin tämä neokatekumenaalinen tie, niin ne vaan jossain asunnossa asuivat ja sitten ne lähti kysyä niin kuin luterilaiselta papilta, että saisiko ne tuota tuhkaa, ja sitten ei siellä luterilainen pappi tiennyt mitään tuhkakeskiviikon messusta silloin 80-luvulla, että joo. Se on vasta tullut 2000-luvulla. Niin sitten sanoin, että kysy ortodokselta, niin sitten meni ortodokselle, ja niilläkään ei ole tätä tuhkakeskiviikon messua. Ja sitten oli ihan toimettomia ja vähän niin kuin masentuneita siinä tuhkakeskiviikko oli tulossa, ja alkoi, ja ei ollut mitään perspektiiviä sitten siihen tuhkakeskiviikon messuun, kunnes viime hetkellä tuli tämä luterilainen pappi ovesta sisään, ja iso kasa tuhkaa pussissa, ja antoi niille, että mistä sä noin sait? No tietenkin saunasta. Ja sitten ne sai viettää tuhkakeskiviikon messun ja ehkä sitten tämä tieto sitten levisi ja parinkin vuotta myöhemmin yleistyi myös luterilaisessa kirkossa. Mutta sieltä syntyi tosi hyvät ekumeniset suhteet Oulussa, siis katoliset ja luterilaiset ja ortodokset sitten on kuuluisasti ollut siellä hyvissä väleissä ja yhdessä ollut erilaisia rukouksia. No miten sitten, jos mennään vähän aiheeseen, niin tämä UT2020-käännös ja meillä on Apostolien tekojen 14. luku, niin oliko sä lueskellut tätä käännöstä ylipäänsä aiemmin ja nyt kun luit tätä lukua, niin miltä se kieli vaikuttaa? Mä en ollut tätä lukenut, mutta mä rupesin tätä nyt lukemaan ja mun mielestä kieli vaikutti ikään kuin, kieli on tavallista ja kieli on normaalia. Ettei niin kuin tajua lukevansa Raamattua, joka on jollakin vähän toisenlaisella kielellä. Että mun mielestä oli niin kuin tosi helppolukuinen käännös. Kiva. No nyt apostolien teoissa ollaan ja siellä sitten Paavali ja kumppanit seikkailee ja on Paavalin lähetysmatkoja ja muita. Niin mitäs tässä 14. luvussa niin sulle nousi mieleen tai mitä haluaisit ottaa sitä esille, jos vaikka joutuisit pitää siitä Raamattutunnia? No tietysti Raamatussahan useinkin tehdään niin, että toi kerronta on tosi tiivistä. Kerrotaan ihan vaan olennainen. Tässä 14. luvussahan tapahtui niin kuin vaikka kuinka paljon. Ja se kerrotaan kuitenkin vaan niin kuin yhdessä luvussa ja yhdessä lauseessa tapahtuu niin kuin jotakin tosi niin kuin merkillistä. Mutta kyllä mä ajattelin, että tässä luvussa oli nyt kyllä jotain ajatonta, jotain sellaista, mikä ehkä puhuttelee meitä nykyaikanakin. Tässä puhutaan kansan kiihottajista ja kansojen johtajista ja siitä, kuinka ihmiset jakautuu kahteen leiriin ja miten he jakautuu siihen kahteen leiriin. Ja nyt mä ihan sit piirsin niinku itselleni, että menikö tämä niinku todella näin, että tässä niinku luvun alussa, no kyllä se meni näin, että Paavali ja Barnabas oli niinku suosion huipulla, saivat suuren joukon juutalaisia ja kreikkalaisia uskomaan, eli he oli huipulla. Sitten menee vähän aikaa, tapahtuu jotakin, sitten he on ihan pohjalla, melkein kivitetään, mutta pitää paeta. Sitten menee taas seuraavaan paikkaan, sitten on taas niinku ihan huipulla, nämähän on ihan niinku jumalia ja vaivoin saa pidäteltyä, että älkää nyt meitä ruvetko palvomaan. Niin, sitten seuraa, kun ihan hetki, niin taas niinku, sitten jo kivitetään. Että aikamaista vuoristorataa. Niin, että ehkä se voi sitten meitäkin joskus lohduttaa, jos välillä jotkut meistä tykkää sitten taas seuraavana päivänä ei tykkääkään, niin että ei ole uusi juttu. Joo, tästä mulle tuli niinku mieleen se
mä oon joskus kirjoittanut Alli Viherheimon elämäkerran. Sun ei tarvitse tietää, kuka on Alli Viherheimo, mutta hän oli Kotilieden pitkäaikainen perustaja ja päätoimittaja. Okay. Semmoinen niin kuin viisas nainen. Yeah. Niin hän jotenkin muistutti itseään. Hän oli, että ihmisen ei kannata niin kuin kiitoksista liikaa niin kuin kiihtyä eikä ylpistyä, eikä moitteista masentua, että pitää vaan tehdä työtänsä. Että semmoista niin. distanssia tätä etäisyyttä omiin niin kuin tunteisiin tai niin. Tai niin. Tai siihen mitä muut sanoo. Niin, mutta kyllä mä tässä mä oikein yritin lukea niin kuin tarkkaan, että kuka tässä tekee niin kuin mitäkin. Epäuskoiset juutalaiset yllyttivät muihin kansoihin kuuluvia vastustamaan niitä, jotka ottivat puheen tosissaan. Eli tarvittiin niitä, jotka ikään kuin yllytti toisia tekemään jotakin. Hmm. Joo, ja he tekivät jotakin johtajien käskystä, olivat jo käymässä kimppuun. Hmm. Kyllähän tuosta tietynlaiset somerealiteetit tulee mieleen. Niin. Niin, ja hei, sitten täällä oli vielä tällaisia kansan kiihottajia, jotka täältä Ikonianista lähtee sinne Lystraan, Paavali ja Barnabaan perässä. He saapuu sinne sitten. Ja niin, heistä saapui juutalaisia kansan kiihottajia, jotka saivat ihmiset kivittämään Paavalia. Eli kansan kiihottaja saa aika paljon aikaiseksi. Mm. Kyllä. Joo, oliko sinulla joku erityinen jae, joka niinku kolahti, jos se joku oli, jakee, joo. Tämä ehkä niinku vähän liittyy tähän, että vaikka heillä niinku meni välillä niinku tosi huonosti, että oli puolikuolleena tai kuolleeksi luultuna ja niin edelleen, niin tässä 26. jakeessa sanotaan, että sieltä he purjehtivat Antiokiaan, missä heidät oli annettu Herran hyvyyden turviin tekemään Jumalan työtä. Nyt he olivat saaneet sen tehtyä. Hmm. Eli vaikka oli niin kuin mennyt, oli ollut kansansuosiota ja oli ollut epäasiallista kohtelua, niin heidät oli annettu Herran hyvyyden turviin tekemään Jumalan työtä. He olivat saaneet työn tehtyä. Eli tässä ehkä nyt niin kuin muutamassa lauseessa sitten mainitaan, että mitä he tekivät. Hmm. Rukoilivat, paastosivat ja jättivät Herralle ne, jotka olivat alkaneet uskoa häneen. Eli työ tulee tehtyä riippumatta siitä, onko kansansuosiota vai eikö sitä ole. Joo. Tämä seuraava jää on myös aika kiva, kun ne kertoo, että miten Jumala oli toiminut heidän kautta ja avannut uskon oven muillekin kuin juutalaisille. Niin ehkä tässä mun pastoriparissakin, kun mä haastattelen aika eri taustaisia tyyppejä, niin toivottavasti siinä vähän sama kokemus ihmisillä voi olla, että näkee, että kuinka Jumala on avannut uskonovia odottamattomissa ja tuntemattomissa hyvin erilaisissa paikoissa, eikä vaan ihan siinä omassa pienimmässä piirissään. Joo, sitten täällä on kuuluisia jakeita tietysti, niin kuin tämä 22, että Jumalan valtakuntaan on mentävä monen ahdingon kautta. Että tämä on semmoinen aika ikiaikainen yksi tämmöinen tunnussana. Mm. Niin ja työ voi edistyä. Työ edistyy, vaikka olisi vaikeatakin. Joo. Tai tuntuisi, että eihän tästä nyt mitään tule. Niin, että niin, jos ajattelee niin päin, että jos on ahdingossa, niin se tie kuitenkin ahdinkojen kautta vie Jumalan valtakuntaa, niin se on aika kova, hieno päämäärä. Sitten. Joo, eli ristin kautta ylösnousemukseen ja se pätee niin kuin sitten paradigmaattisesti meihin kaikkiin. Mitäs sanoisit vielä tässä niin kuin utsjokelais, saamelais, eteläläis, evlut kirkon pappina joko omasta kokemuksesta tai tämän luvun innoittamana jonkinlainen vielä ajatus jaettavaksi, onko jotain, joka on jäänyt sanomatta ennen kuin mennään kohta puoliin loppuhartauksia kohti. Tai millaisia sulla on mielessä vaikkapa nyt tätä koronavuotta ajatellen, millainen aika se on ollut ja mitä kohti, niin kuin ajattelet, saamen opiskelun mainitsit, että ainakin se on hyvä aika opiskella kieltä. Mutta niin, se on oikein niin kuin ollut joku siunaus tässä korona-ajassa, että,
että kun ei ole voinut niin kuin työtä tehdä sillä tavalla niin kuin normaalisti, niin nyt on kuitenkin ollut niin kuin haastetta ihan riittävästi. No ehkä mä ajattelen, mä olen luonteeltaani ehkä semmoinen toiveikas, että huonojen aikojen jälkeen tulee hyvät ajat, että niin. Ei saa vaipua epätoivoon, vaikka tämä tuntuu nyt jotenkin vaikealta, mutta koronassa on paljon hyvää. Se tekee meidät utsjokiset jotenkin tasa-arvoisemmaksi, koska kaikki nämä Zoomit ja Teamsit on kehittynyt ja kokoukset on verkossa ja niin edelleen, niin se tekee meidät tasa-arvoiseksi. Niin. Me voidaan osallistua paljon helpommin. Hetkessä arvaa. Saman pöydän ääressä niin. Helsinkiläisten niin. kanssa. Niin, että arvaa aikaisemmin, että lähdinkö johonkin kokoukseen, niin kun jos mietin, että no matkaa menee päivä tai kaksi ja paluumatka. Niin... Se on vain tuossa 600 kilsan päässä. Niin, niin nyt kokoukset on sitten kuitenkin tälle, että voi osallistua etänä, niin se tämä tekee meidät tasa-arvoisemmaksi. Oikein hyvä pointti, mielenkiintoinen pointti. Ja hei, tärkeää nyt, kun puhutaan Raamatun käännöksistä, tykkäsit tätä UT2020 käännöstä lukea, niin siis ja saamelaisten tasa-arvoon liittyen myös tai ylipäänsä asemaan ja mahdollisuuksiin sitten Raamatun lukuun, niin siis on ilmestynyt äskettäin myös ihan uusi saamelainen Raamatun käännös, eikö niin? Oliko se joo, tämä mulla on tämmöinen hieno revontulikansi tässä, wow. Niin 2019, Piippal. Ja tämä on Pohjois-Saamen. Joo. Biblia-seura ja niin kuin ruotsalainen bibliaseura ja norjalainen bibliaseura on tätä ollut tekemässä. Mahtaako noita saada mistään Etelän kirjakaupasta? Kuule, bibliaseuran verkkokaupasta tätä saa. Joo. On mustaa, sitten on tällaista. Joo, on netissäkin ihan. Siellä netistä voi lukea tätä. Joo, mahtavaa. Ja aiemmin kyllä oli myös joku saamelainen. Oli, mutta se oli niin vanha, että se oli tosi vaikeaa se kieli. Että nyt kai sit seuraava haaste on saada Inarin saameksi ja niin. Sitten ehkä joskus vielä kolttasaameksi. Joo. Tuossa oli muuten kolttasaamelainen ortodoksinen jumalanpalvelus kanssa korona-aikana. Oli aivan mahtava, pysty seuraamaan Facebookista ortodoksien kotikirkosta. Niin. Kolttasaamelainen liturgia. Mä olin, että voi vitsi, mä en ole ikinä päässyt kuuntelemaan kolttasaamea. Ylipäätään niin. Pääsee suoraan jumalanpalvelukseen tästä vaan kotisohvalta. Niin no niin, sen... Mahtava. Joo. Että on niillä jotain liturgioita käännetty ainakin, en tiedä sitten Raamatun tekstejä kuinka paljon, mutta en tiedä mitä ne ortodoksit on tehnyt sen kolttasaamen kanssa, mutta jotain ainakin niillä on. Niin, sekin hyvä puoli tästä koronasta, että voi kotisohvalta katsoa kyllä. Jumalan palvelusta mistä joo, hyvänsä. Nimenomaan, joo. No tehtäisikö me nyt niin sitten tässä lopussa, että ottaisit sieltä saamenkielisestä Raamatusta sen sun valitsemas jakeen ja kun sä oot sitä saamea opetellut, niin saataisiko me myös joku loppurukouskin saameksi? Olisiko isä meidän rukous tai vastaava? Joo, mä luen ton 26. jakeen tästä saamenkielisestä Raamatusta ja sitten isä meidän rukouksen. Se tulee nyt ihan sitten tällaisella niin kuin opiskelijan murteella. Sopii hyvin. Joo. Kiitos. Toppesoai paarjasteikka antiokeai. Kossoai leikka advojuvon ipmila arpmu haltui, tan parkku vaaras, maissoaitaan leikka olla suhtan. Rohkatallat. Ähtsimin, kuhtelea almis, pasu huuvostuu naama, pohtostuu riihka, saddostuu tahtu, nu almisko eatnan alti, attemi chide odnemin päivälas läippi. Ja attemi chide min suttuideame antakassii. Nuuko miie antakassii addit min velko lätsai tasame. Aleke toalvomin keatsalussii, muhto peastemin pahas ere. Tasko tuulea riihka ja faapmu ja kutni äkalas vuhtii. Aamen.